on ainakin tapetit varastossa kohillaan. Tässä Karkkilan Pyhäjärvestä Karjanjoki saa alkunsa. Ja meille tuli tänne just ensimmäinen V-Pro-malli, eli Breman 450V Pro. On viimeisen päälle vene. Lähdetään katsoa täältä perästä, eli tietysti teippaukset on kyljissä ja teippaukset jatkuu yhtä nättinä tänne perään asti. Perässä on tietysti anturitelineelle paikka ja niin sanotulle anodille paikka. Sen lisäksi nykyään myös pelkissä V-malleissa, kuten myös näissä Pro-malleissa, on uimaportaat vakiona. Täältä perästä kun lähdetään, niin täällä on moottorin sähköille ja bensaletkuille paikat. Sen lisäksi täällä on isompi luukku, pyöreä, mistä pääsee käsiksi vaikka tähän pilssiin. Siellä on pilssipumppu ja avataan tää kotelo, niin tää tulee tänne samaan tilaan. Sinne saa bensatankit sun muut. Sitten lähdetään eteenpäin tätä reunaa. Täällä on pitkät laatikot, mihin saa tehtyä vaikka vapatelineille paikat ja vapojen kuljetusta varten. Sitten on keulamiehelle tai kaverille kahvikupin teline ja sitten tää keula. Siellä on keulamiehelle penkin paikka. Sitten on laatikot. Tänne tulee valmiiksi, tässä mallissahan on sähköt vedetty valmiiksi, niin täällä on paksut kaapelit akkua varten. Ei tarvi mitään miettiä eikä ajatella itse. Sen kun laittaa akun kiinni ja lähtee vesille. Sitten keulataso on viimeisen päälle turkkialumiini, siihen saa helposti ilman mitään kikkailuja keulamoottorin kiinni. Täällä on laatikko, missä on hyvin tilaa. Sieltä on helppo vetää sähköt, miten haluaa. Sitten kun tässä keulassa nyt ollaan, niin tässähän tosiaan on ajovalot vakiona. Katsotaan kohta, niille on kytkimet tuolla. Eli punainen ja vihreä valo. Tai ei ajovalo tietenkään, joo. No mutta kuitenkin. Siitä näkyy vielä tätä keulaa. On kyllä sitten tilaa. Sitten mennään täältä puolelta katsomaan. Täällä on tämmönen pikkulaatikko kaikille mahdollisille kamoille. Sinne saa vaikka pihdit ja punnituspussit ja vaat sun muut. Sitten tässä mallissa on myös tietysti huomiovalolle paikka. Ja sehän löytyy täältä näppärästi tehty tehtaalla valmiiksi. Eli täällä laatikossa. Sieltä se majakka löytyy. Sitten laitetaan se vaan nyt hetkeksi pois puhelinkädestä ja se on siinä. Laitetaan laatikko tai tämä pyöreä kansi kiinni ja jatketaan katsomista. Eli tässä on vakiona kuskille penkin kiinteä alaosa. Sitten tulee putki ja yksi penkki. Sen lisäksi on keskellä penkin paikka sekä toi aikaisemmin esitelty keulamiehelle penkin paikka. Sitten sähköt. Sähköt on tehty valmiiksi. Ei tarvi paljon ajatella. Täällä on päävirtakytkimet. Sinne tulee sähköt. Siellä on valolle, pilssipumpulle ja navigointivaloille. Sitten on kolme ylimääräistä paikkaa. Sitten on 12 voltin reikä, pistoke. Sitten on kaksi eri kokoista USBia. Näiden takana on ruuvit. Ja tämän kotelon saa auki, niin sinne saa itse tehtyä mitä haluaa ja miten haluaa. Siinä.
Eli Prema 450V Pro-malli. Siinä viimeisen päälle vene. Tääkin on etukäteen jo myyty. Lähtee tästä varmaan huomenna asiakkaalle. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja menkää kaikki vesille aina kun vaan pääsette. Se on moro!